Se on käsittämätöntä, miten kielissä on. Miten suomenruotsalaiset. Ei voi pelätä vihasta suomenruotsalaista. Niin, joo, mä olen Pontus. Ja lyön sua turpuun. Turpiin piti sanoa. Eikö se on, mutta on olemassa yksi kieli, mun on pakko sanoa, koska mikä on vielä epäaggressiivisempi. Ja mä olin maassa, jossa oli, missä puhuttiin Intian englantia. Ja se oli viehättävä. Mä jouduin, taksikuski oli sitä mieltä, että maksoin liian vähän. Ja se yhtäkkiä raivostui mulle, Mister, you are not paid to get it. Mä olisin, että okei, mitäs nyt? You have not paid enough to get it. Ja sitten tajutakseni, että se on suuttunut. Mä luulin, että tää on lepposaa kesä, että no, I won't pay anymore. Niin mä ajattelin, että miksi se... Mä aion käyttää sen hyväkseni, jos joku mulle rupeaa grillijonossa, että haistappa vittu, niin se on, no mister, you cannot do this, this is not very good, this is not good. Why are you so violent? Mä voin kuvitella sen, että mitä vittua nyt tapahtuu, kun en minä pysty tuota olemaan. Watch out the se on niin hieno kieli, että minkä takia ei ole siis niin kuin, minkä takia jos on nyrkkeilytuomareita, jotka puhuis intia englantia, se olisi vaan box, stop, you cannot hit him like a ja molemmat olisi kohta silleen, no okei, vittu, en nyt lyö sitten ketään, tää meni ihan tämmöiseksi. Koska kielissä on eroja, niin kuin esimerkiksi saksahan on hirveän semmoinen aggressiivinen kieli. Nyt mä kysyn sulta uudestaan, mikä sun mielestä maailman erottisin kieli? Tulee hirveän nopealla tahdilla, mä ymmärrän. Espanja, okei, mikä sun mielestä on? Ranska ja sun mielestä? Espanja. Eli Espanja on aika suosittu, joo. Ranska ei oo. Kato, se ei oo. Ei, Ranska on liian semmoinen, just Ranskahan on sillä niinku kelsylipepe tällä vuotta. Ranska on kieli, missä suu käy senkin jälkeen, kun sanat on loppunut silleen. Jotenkin se on huono. Se on niinku paris lampaita oikeesti. Nastolla tietää. No mutta anyway, siis niinku oikeesti. Se vaan on niin. Espanja se on. Se on ihan totta. Espanja on munkin mielestä. Se on ylivoimasti erottisin kieli, mitä on. Ainakaan esimerkiksi, mä tiedän, koska mä oon ollut Espanjassa. Kyllä, olen. Tarkemmin sanottuna siinä, luoteisrannikolla, tai siis Espanjan ja Afrikan välissä. Siinä on se saaristo. Kanarian saaret. Saatana, hieno paikka. Playa del Ingles. Playa del Ingles on niinku vittu Kouvola, minkä päällä on solarium. Oikeesti. Se on... Kaikki puhuu suomea, mitä ei tarvii ymmärtää. Aivot ankkuria 3000 kilsaa etelään. Se näkee, esimerkiksi lentokentällä näkee, ketkä on menossa lomalennolle, kun se on se... Se on samanlainen kuva, kun menee Tallinnan laivoille ja on terminaalissa. Miten suomalaiset miehet esimerkiksi on laivan terminaalissa, niin kaikki on sellaiselle, all right. Kaikki näyttää siltä, kun kantaisi salaisuutta mukana. Ja sitten on silleen, panisin, en oo varma, saattaisin panna, en oo varma. Ja loppuillasta joka ukko silleen, panisin. Ja vielä myöhemmin yöllä, kun se skitkaa. Ja se on huimaa, kun näillä laivoilla jokainen suomalainen mies löytää sisältään rytmin. Sen tanssijan. Sen sisäisen John Travolta, mikä meissä asuu kaikessa. Ja sitä on hienoa, kun suomalaisilla miehillä mehän pärjätään 2 tanssityylillä. Toinen on tää niin sanottu loppuillan tanssityyli, joka menee jotakuinkin näin.
Pellua. Pellua. Ja toinen on tää, että alkaa diskossa biitti mikä tahansa, niin se on suomalainen mies sille. Mitä? Eikö se ole? Ja tää katse on tärkeä, se on sille. Älä saatana tuijota mua. Mä pidän hauskaa nyt. Sitten jossain pikkuilla joku innostui ja sille. Kävin kyykyssä. Toinen on vielä sille. Homo. Suomalainen mies ei kyyki. Se on huimaa, niin sama Espanjassa on, siis se on ihan samanlainen paikka. Mutta se tosiaan, mikä, siis espanjan kielihan on niin hieno. Ajatelkaa esimerkiksi espanjaksi tupakointi tappaa on fumar puede matar. Sä tuonne mulle sitä röökiä ihan saman teille. Ja nyt mun pakko siis, mä esitän sulle, mikä sun nimi on? Marja. Marja, mä esitän sulle yhden lauseen espanjalaisesta tupakka-askista. Oot sä valmis? Mä otan ensiksi espanjalaisen asenteen. Niillä on housut ihan suunnattoman ylhäällä. Siis niillä on sellainen Matti Nykänen tyyli koko ajan päällä. Mutta ei oo samanlainen katse. Matti Nykänen saa enemmän silleen. Mutta espanjalainen se on semmoinen palava. Noniin, oot sä valmis? Laitoin vasuri, jos et nähnyt. Noniin, anyway. Anna, mä olen sun Antonio Banderas. Tää ei oo se lause vielä, mä lämmittelen vaan niin koko ajan siis nyt. Mutta nyt tulee se lause. Fumar perjudica gravemente su salud y la pelos que están a su alrededor. Eikö se aika hyvä? Ja ajatelkaa tää suomeksi jotain niinku tupakointi aiheuttaa sydän- ja verisuonitauteja. Ei välttämättä toimi suomeksi niin hyvin. Ja nyt hei miehet, jos tarjoatte naisille viiniä, niin tarjotkaa espanjankielistä viiniä, vaikka chileläistä viiniä. Koska on paljon hienompi sanoa silleen, että kultaseni miten olisi pienet Castellero del Diablo. Joku vinetto. Ottaako vasu vinetto? Ja lohkeeko? Eikö ei? Eikä Saksaa missään nimessä, ei. Saksa on niin hädä sisäisyydeltä, miten olisi Liebramilta. Einen hachissische Hofer. Saksa on just semmonen kieli, että siinä rupeaa niinku taustalla basso soimaan saman teille. Don didi don dikki don. Viikset kasvaa vähän. Don. Here comes my Kugelschreiber. Ei Saksaa missään nimessä. Se on liian jotenkin porno, se on härski. Mä miettinyt minkä takia miksi ei ole erottisia puhelimia espanjaksi. Koska mulle ihan samaksi Mimmi lukisi säätä siellä jotenkin silleen. Aqua caliente. Voi kun ois välillä pilviä. Mut mikä ois sen vastakohta, niin ois erottinen puhelin savoksi. Kysy vaan, kellä seisois? Henkilökunnalla. Niin, jos siellä olisi naisia ääni, joka olisi silleen, mittepä ukko. Haluatko kylmät kyydit? Tai naiset, kellä värähtäisi, se olisi miesääni, joka olisi silleen, no niin. Minä oon yhtä aikaa sinun velmiehes ja puijan tornis. Minä otan sinut niinku kalakuko. Ensin poista kuori ja sitten poista isken silauvan. Ei välttämättä toimisi, mutta espanjaksi oikeesti. Muistakaa, Espanja on se kieli. Mun pitää semmoinen kysyä, että onko täällä tällä iltana kaikki alunperin lahtalaisia ja nyt taputtakaa, jos täällä on alunperin eteläpohjalaisia yleisössä. Huomasitteko ton innon? Notta on!
Mun on pakko kysyttää sen takia, me oltiin pari viikkoa sitten Etelä-Pohjanmaalla esiintymässä, ja se oli niin hienoa, kun teidän naurukin on tämmöstä. Hei! Naurettu! Oliko vittu muuta? Kun se avoimuus paistaa teistä kaikista. Mut mun on siis oikeesti kreditiksi sanottaa, mikä hienoa teillä on tällä hetkellä. Ja teillä on oma TV-ohjelma. Tuuri. Katsotaan vittu sitä, kun toiset käy kaupassa. Ja niinku... Jotkut ottaa sen vielä nauhalle. Näitkö eilen? Ostiko Esa makkaraa vai perunoita? Perunoita, jes. Ja sit siellä on se saatanan karismaattinen Vesa Keskinen. Vain 2 lasia viiniä tyhjään vatsaan. Mies, jolla on silmäpusit sille, että vois heittää olaa yli silleen. Eipä tässä mitään. Se on käsittämätöntä. Siis hieno porukkahan te ootte. Jännää, ettei teillä ole pakolaiskeskuksia. Lapualainen somali. Ei ois vittu kauan. En halua kiusata missään nimessä teitä. Hei, kuinka moni muuten, nyt mä haluan kysyä, kuinka moni tästä porukasta tänä iltana niin on Facebookissa? Taputtakaa ne. Ulos. Te tajusitte nyt kysymyksen, vähän myöhässä tuli sille. Pitäisikö hiljentää tahtia ihan teidän takia niin? Pikkusen vähämielinen eturivi on tullut siihen rilleen. Tiesitte, että esiintyjä on vaihtunut? Tai että täällä ylipäätään on esiintyjä. Että tää oli hieno. Kaikki taputtaa sitten pieni... Aha, joo. Justiinsa, joo. Mistä päin te ootte tullut? Sanotte nyt rohkeasti. Että tuolla on yksi nope. Hämeestä! Mä olin kirjoittanut sen ylös.